What's up? Mä en tiedä tarkentaako tää, koska mulla ei tässä oo semmoista vittua lipaskaa. Lipaskaa. Tässä on, että mä näen sen naaman, toista näyttöä. Niin ei tässä mitään muuta. Siis mä oon ollut himassa 2 päivää. Meillä on toiminut 2 päivään netti. Ja mä niinku ihan vittu naut mitä helvettiä mä teen. Niin mä otin voittaa oikeastaan kamera vaan käteen ja mä kuvaan. Niin en mä yhtään tiedä mitä mä teen. Ei. No ei tässä oo semmoista, mitkä näköinen mä oon. Miltä mä olisiko näytän? Sä oot hyvällä aina. Okei, kiitti. Nää sipsit on niin tulisia, että saattaa oikeesti pistää testiin. Saatte multa 10 €, kun syötte kaikki minuutissa. Polttaa. Mikä vittu se oli? Ei ois pitänyt. Ei todellakaan ois pitänyt. Ei. Tultiin kattoo Ensen peliä. Tää on tää mun päivä. Tois Suomi voittaa. Hyvä Ense. Vaikka Team Liquid. No mun poika! Patu mun poikaa! Ense! Eka Pihla roundi! Yes! Bravo! Eka! Kisakoti. Täällä on vittu kisakatso. Ei jumalauta, Patrik. Meneekö? Äkkiä, tää ei saa kustua. Tunge se sinne. Yes. Nosta vähän ylöspäin. Hyvä. Tarvitset apua. Ei mene vielä. Noin. Joo. That's good. Yes, hyvä. Melkein näyttää yhtä vältä kuin ensin voitto. Ensin voitto. Laitetaan siihen. Laitetaan tämmösen alle. Hyvä. Mä oon pizzameisteri, niin katsotaan miten nätisti. No niin. Serkattaa helpot. Joo. To dart away his Street 2Ks, but his fate. Liquid 2-on-3 retake. Desperately a Legion Nitro cast. Se on 25 tulista sipsiä. Kyllä tästä, ei mitään. Ei se voittaa. Gonna hold down the defuse this time, but he's punched off. This could really mess with the Lexi B spray. Alexis on idiot! About half the time left on the ball. Doesn't have a kill. Yes! Ensi ottaa kiinni. Come on! There's the first. 2 players. Yes. Into dark. That fight's gonna go for the repeat. Does damage, goes back in for seconds. We're gonna have to pick up 2 more. In 2 separate actions. Yes! Oh, he's so close. Battle of the Orphan. Yes! Come on! Is this the end for Liquid in Katowice? Alus, 32 kills to his list. Kyllä! This could be all she wrote for Liquid. 20 seconds. It's war ends. Yes. Nyt se on semmonen juttu, että Ense voitti, niin äkkiä poika kotiin. Pitää juosta. Jos mä kaadun, niin silloin kaikki on paskana. Siis mulle on toiminut netti himassa 2 päivää. Pisti just viestiä, että toimiko nytte, niin ei toimi. Mä huon niin kovaa kotona, jos ei toimi vielä kun mä oon himassa. Joo, sillä lailla. Vittu, bussiaikataulussa lukee, että tää bussi menee keskustaan asti, se on puolelta keskustasta. No ei helvetissä. Bussikuski huutaa. Mä istun ihan rauhallisesti takana siellä, jee, pääsen keskustaan, seuraa bussille kotiin. Ei, äijä huutaa jossain ihan persessä, missä mä nyt olkaa, vittu, täällä on hieno pylväs. Niin että joo, tää vika pysäkki. Sitten mä kysyn, että kyllä näkyy bussiaikataulussa keskustaan menee. Sitten se on, minä en tiedä. Vittu, en tiedä. Sitten kysyn, milloin tähän tulee seuraava bussi. Hymyilee vaan näin. Minä en tiedä sitäkään. Mä sanon, okei, vittu, hieno juttu, mä en pois vaan bussissa. Haluatteko tietää jotain? Mä löysin mun kameran akun, ne pistokkeet vääntyneenä. Mä suoristin sen takas. Mä en kyllä vielä testaa toimiiko se.
Mut mä tuun huutaa tähän loppuun, jos se ei toimi. Koska se sitten vituttaa, kun ei mulla ole rahaa ostaa sellaista. Mä lopetan tämän videon tähän. Mä en tiedä tuliko tästä mitään oikeesti, mut siis hei. Moi. Mitä vittu.